Mä oon aloittanut siis kaupan alan uran jo 2008, mutta Hokille mä tulin 2014. Ja 2019 silloin loppuvuonna mä sain sitten apulaismyymäläpäällikön paikan. 2022 mä aloitin myymäläpäällikkövalmennuksessa ja nyt tammikuussa 2023 mä valmistuin myymäläpäällikkövalmennuksesta. Hokilla on tosi hyvät etenemismahdollisuudet. Sua koulutetaan ja sä pääset etenemään. On mahdollista päästä erilaisiin projekteihin mukaan. Jos oot koskaan miettinyt uraa kaupan alalla, jos sulla on mitään ennakkoluuloja, niin unohda ne kaikki, tuu avoimin mielin. Tää työ on oikeasti todella antoisaa. Sä voit edetä sun uralla, koskaan ei tiedä, mistä sä löydät itses vuoden päästä vaikka. Ja meidän työ ei lopu siihen, että me ollaan vaan kassalla. Me tehdään niin paljon kaikkea muuta siinä taustalla.